Hei ja tervetuloa kolmannen Kamalia asiakkaita Storytimein pariin. Mä tosiaan oon 2 osaa tästä tehnyt ja nämä oli ihan supersuosittuja. Koko ajan kysellään, että milloin mä teen uuden. Niin nyt olisi tosiaan sopiva aika tehdä 3. osa ja mä tuun tekemään tän nyt pikkusen eri tavalla. Elikkä yleensähän mä oon kertonut vain kokemuksia, mitä mulla on käynyt mun omien asiakkaiden kanssa. Mutta tällä kertaa mä ajattelin ottaa mukaan myös, mitä mulle on tapahtunut asiakkaana. Tällaisia negatiivisia tilanteita, huonoja kokemuksia. Ja sitten tietysti kerron myös, mitä uusia kamalia asiakkaita on tullut vastaan. Eli tosiaan tällaisia huonoja asiakaskokemuksia, niin sanotusti kamalia asiakkaita, mitä on tullut vastaan. Ja muuten vaan sellaisia kummallisia tilanteita, mitä mulla on asiakkaiden kanssa tullut vastaan ja sitten itse asiakkaana. Mulla on tänään nyt täällä pari kunnostuskepparia työn alla. Eli tällainen valkoinen poni ja sitten musta heppa. Seuraavaksi näille pitäisi ommella korvat. Lähdetään siitä. Sitten tälle mustalle ommellaan merkki. Sitten mun pitäisi ruveta tekemään harjoja näille. Tältä pitää korjata tätä harjaa ja tälle tehdä kokonaan uusi harja. Tai siis ei uusi, tämä on keskeneräinen poni ollut, niin tosiaan tehdä sille harjaa. Lähdetään vaikka tästä valkoisesta ponista. Ja tosiaan kunnostuskeppari. Tai tää oli oikeastaan keskeneräinen, kun tää mulle tuli. Seuraavaksi tosiaan ommellaan korvat kiinni. Mä nyt yritän niin, että tämä itse hevosten tekeminen näkyisi tässä kamerassa mahdollisimman hyvin. Tarkoitus olisi, että nää Storytimella tosiaan näette, kun minä kerron ja sitten tehdään taustalla jotain. Ja mulla on täällä puhelimessa muistilista näistä kokemuksista, mitä nyt on tullut. Niin mä kurkkaan aina välillä täältä, ettei unohdu sitten kertoa mitään. Ja lähdetään nyt vaikka liikkeelle näistä huonoista kokemuksista, mitä mulle on käynyt niin kuin asiakkaana. Eli tosiaan mä asioin paljon esimerkiksi postissa ja muissa kaupoissa, firmoissa, joista pystyy paketteja lähettämään. Ja tietysti yrittäjänä mä joudun tilailemaan aika paljon tarvikkeita, materiaaleja, kuten kankaita vaikka niin netistä. Niin mä joudun valitettavan usein olemaan asiakaspalvelun yhteydessä. Niin täällä on sellaisia tilanteita ja sitten mitä on niin kuin kivijalkakaupassa käynyt. Niin lähdetään tosiaan tällaisesta tilanteesta, mikä mulle on käynyt R-kioskilla. Mä olin tosiaan menossa lähettämään matkahuollon isoa pakettia just tästä R-kioskilta, kun siitä on matkahuollon toimipiste tai palvelupiste, koska se oli keppihevonen kepin kanssa ja se ei mahdu automaattiin, niin mun oli pakko mennä lähettämään se ihan palvelupisteestä. No sanottakaa, että tällä paikkakunnalla niin ainoa tällainen paikka on tosiaan tuo R-kioski. Ja no aikaisemminkin mulla oli vähän huono vaikutelma tästä R-kioskista ja varsinkin näistä myyjistä, että se ei ole sellainen mukava paikka käydä välttämättä. Ja todellakin tämä tapahtuma vahvisti sitä. Eli tosiaan mä vein sen matkahuollon paketin sinne ja se oli siis pakattu postin sellaiseen postituslaatikkoon, jossa on siis postin logo. Mutta mä olin vetänyt siitä postin logoa yli ja sen helposti koodikohdan yli, mutta ne nyt näkyy siitä ja jos sä tiedät väreistä, niin se on postin laatikko. Mähän voin lähettää postin pahvilaatikossa ihan minkä tahansa kuljetusyrityksen paketteja, tietenkin. No, sitten kun mun vuoro siinä kassalla tulee, niin ainoa asia, mitä mä tälle kassaneidille rouvalle sanon, että matkahuollon lähtevä paketti. Ja sitten hän rupeaa sitä koodia syöttämään sinne koneeseen. Siis matkahuollollahan koodissa on pelkkiä numeroita ja se on muistaakseni pidempi kuin mitä postin helposti koodi olisi. Ja postin helposti koodissa on myös kirjaimia. Niin olettaa, että paketteja kuitenkin tästäkin paikasta paljon lähetetään sekä matkahuollon että postin. Niin että hän jo siitä koodista pelkästään sen tajuaisi. Mutta joo, siis yritti laittaa sitä koodia ja ei löydy. Sitten katsottiin ihan lähetystunnuksella, joka tosiaan alkaa MH, matkahuolto. Postilla on alku JJFI, ihan täysin eri koodi. Niin ei muka löydy silläkään koodilla. Ja sitten hän sanoo mulle, että koita käydä tuossa K-supermarketissa lähettämässä tämä paketti, että kun se ei nyt löydy täältä meidän järjestelmästä jostain syystä. Ja sitten mä oon siinä vähän että mutta eihän postista pysty lähettämään matkahuollon paketteja. Ja siinä kohtaa tämä nainen alkaa lähestulkoon huutamaan mulle, että et sä puhunut mistään matkahuollon paketista, että tää on postin laatikossa. Ai jaa. Mä sit sanon siinä hänellä, että niin, paitsi että mä sanoin sulle, että nimenomaan matkahuollon paketti. Mä en ole puhunut postin paketista missään kohtaa.
Ja hän niinku edelleen inttää mulle vastaan siinä kohdassa. Ja tää yksi ihminen, joka on ollut koko ajan siellä ärkioskilla sisällä, niin mä näen, kun hän niinku katsoo sitä tilannetta. Ja hän on tosiaan kuullut, että mä oon sanonut matkahuollon paketti. Siis tämä kassarouva edelleen, siis todella niin kuin aggressiivisesti ja hyökkäävästi. Hän siis lähestulkoon huusi siinä tilanteessa mulle. Omasta mokastaan. Niin vähän niin kuin oikeasti mä olin aivan täysin pöyristynyt sen tilanteen jälkeen, kun mä poistuin sieltä ja me tosiaan saatiin matkahuollon koodilla se paketti sitten lähtemään sieltä. Jos mä pakkaan vaikka mun tilauksen vaikka kelloksin muropakettiin, niin ei se tarkoita, että mä yritän lähettää sitä kelloksilla. Niin se, että mä olin vieläpä niin kuin vetänyt yli siitä sen postin logon ja helposti koodikohdan, ja mä kerroin hänelle, että matkahuollon paketti, niin se on sun moka siinä kohtaa. Älä niin kuin ala asiakkaalle huutamaan ja väittämään siinä kohtaa. Siis joo, ihan älyttömän epäasiallista käytöstä ja siis suoraan kasvokkain. Joo, pikkusen on jäänyt huono maku siitä paikasta, mutta valitettavasti edelleen joudun siellä joskus käydä paketteja lähettämässä, kun muita vaihtoehtoja ei ole noille varsinkaan matkahuollon pitkille paketeille. Siis sanottakoon, että minä niin asiakkaana, ihan sama oliko kasvokkain tai oliko sähköposti, asiakaspalvelua tai tällaista, niin siis mä yritän aina olla mahdollisimman niin kuin ystävällinen ja positiivinen ja niin kuin käyttäytyä kuin ihmisen pitäisi käyttäytyä toiselle ihmiselle. Sitten kun sieltä tuleekin tällainen vastaanotto, niin on vähän silleen niin kuin apua. Mitä mä tein väärin? Vaikka mä tiedän, että mä en tehnyt siinä tilanteessa mitään väärin. Ja tosiaan se toinenkin asiakas oli siellä, että joo, hän kyllä puhuu pelkästään matkahuollon paketista. Mutta niin kuin silti siitä huolimatta tämä naishenkilö sitten jatkoi tätä aggressiivista lähes huutamista minulle siinä tilanteessa. Ihan oikeasti, siis älyttömän paljon nykyään tulee vastaan asiakaspalveluhenkilöitä, jotka on töissä vaikka jossain kassalla tai ihan asiakaspalvelussa, joiden ei todellakaan pitäisi olla siinä työssä. Niin kun, jos sulla on huono päivä jostain syystä, niin älä anna sen näkyä asiakkaille. Tai ylipäätään muille ihmisille sun ympärillä. Niin kun, käyttäydy, kun ihmisen kuuluu käyttäytyä toiselle ihmiselle. Totta kai mä ymmärtäisin tilanteen, että mä menisin huutamaan hänelle, niin kun, että hei, onko sä nyt ihan tyhmä, että sä yrität laittaa postinpakettina tätä. Sellaisen ymmärtäisin, mutta se, että mä täysin asiallisesti siinäkin hänelle sitten sanoin asiasta, selitin asian näin ja niin kuin tällainen vastaanotto. Mä en voi ymmärtää oikeasti, miksi sä olet tällaisessa työssä. Joo, ja sitten seuraavaksi käydäänpäs nyt vaikka läpi tämän Amerikan palautunut paketti, josta mä oon kuukausivlogeille kertonut. Ja tää on nyt vähän niin kuin molemminpuolinen kokemus, eli koskee niin kuin mun asiakasta ja minua asiakkaana, mutta kerron sen tässä välissä aika paljon silloin, kun tämä tilanne on ollut tapahtumassa. Eli tosiaan multa tilattiin tilauskeppihevonen, miniponikokoinen, tumman ruskeasta velvoakankaasta. Sillä oli sitten perus musta harja ja tummennokset, kyllä. Tosiaan amerikkalainen tilaaja. Ja tavallisen tapansa hän ei sitten ollut jättänyt puhelinnumeroa tai sähköpostiosoitetta siinä tilauksen yhteydessä, mutta siihen aikaan vielä pystyi lähettämään ilman näitä tietoja paketin sitten Amerikkaan. Niin, muistaakseni tämä tilausponi, olisikohan niin, että mä tein sen huhtikuussa ja sitten toukokuun alussa mä laitoin sen niin kuin matkaan. Yleensähän mä en sen tarkemmin niin kuin seuraile paketteja, toki tällaisessa tilanteessa, jos mä en ole saanut vastaanottajalta sitä puhelinnumeroa, niin sitten mä seurailen ja laittelen heille sitten etsiviesti, että koska se on niin kuin noudettavissa tai jos on jotain muuta ongelmaa, niin mä sitten kävin seurailemassa ja siellä seurantatiedoissa luki, että pakettia on yritetty toimittaa, mutta vastaanottaja ei ole ollut kotona ja että niin kuin paperinen saapumisilmoitus on jätetty. Mähän olin tässä kohtaa hänelle jo laittanut niin kuin useamman etsiviestin ja hän ei ollut vastannut. Mä olin laittanut hänelle jo sähköpostiakin tähän tilaukseen liittyen. Ei vastausta. No sit mä laitoin heti, kun mä sieltä seurantatiedoista näin, että yritetty toimittaa, niin laitoin uudelleen etsiviestiä ja sähköpostia nimenomaan siihen sähköpostiin, joka on liitetty hänen etsitiliin. Jotta en tiedä sitten, oliko ollenkaan käytössä oleva sähköposti enää vai mikä juttu. Ja niin kun ei kuulu vastausta ja siellä rupeaa aikaraja tulemaan niin kun pikkuhiljaa vastaan, jotta pitäisi niin kun saada asiakkaaseen yhteys ennen kuin se paketti lähtee takaisin Suomeen. Sitten mä jouduin aikamoisen salapoliisityön tekemään.
mutta netistä löytyi tämän henkilön suoraan sanottuna kaikki tiedot. Siis on ihan pelottavaa, miten siis paljon henkilökohtaisia tietojakin siis amerikkalaisista ihmistä löytyy netistä. Suomalaiset ihmiset, hyvä jos löydät Facebook-profiilin. Niin tosiaan sieltä sitten löytyi puhelinnumero, joka oli hänen nimissään. Siihen laitoin viestiä ja selvisi, että tämä puhelinnumero kuuluu hänen tyttärelleen. Ja käsittääkseni siis aikuinen tai teini-ikäinen. Hän sitten sanoi, että joo, hänen isänsä on hyvin vanha, jotta ei käytä tietokonetta eikä lue sähköpostia, mutta että selvittävät tilanteen ja ottavat sinne kuljetusfirmaan mahdollisimman pian yhteyttä, koittavat joko noutaa sen paketin tai sitten, että uudelleen toimitettaisiin se paketti. No, heidän sanojensa mukaan mitään ilmoitusta, paperista ilmoitusta ei ole jätetty mihinkään, eikä ole sinne sähköpostiinkaan tullut ilmoitusta. Mutta joo, mä tosiaan laitoin heille kaikki seurantatiedot ja että soittakaa nyt mahdollisimman pian sinne, että kenellä se paketti on, jotta se ei lähde palautumaan tänne. Jos se lähtee palautumaan, niin mä en postikuluja pysty palauttamaan teille, ja ne oli tässä tapauksessa noin 75 €, joka on ihan todella iso summa. Tosiaan, kun mä yhteyden heihin sain ja sanoin, että toimikaa mahdollisimman nopeasti, niin siinä kohtaa siinä oli 2 tai 3 viikkoa ennen kuin seurantatietojen mukaan paketti olisi sitten lähtenyt palautumaan Suomeen. Eli hyvin olisi pitänyt olla aikaa. No, viikon päästä mä käyn sitten uudelleen katsomassa, että mikäs tilanne, onko se jo saatu toimitettua, niin siellä lukee edelleen, että ei ole saatu vastaanottaan yhteyttä, eikä he ole yrittänyt ottaa yhteyttä sinne postikuljetusfirmaan. Niin siellä oli sitten tarkka päivämäärä, että tällöin paketti lähtee palautumaan lähettäjälle, eli siis minulle takaisin Suomeen. Ja sitten laitan vielä uudelleen heille viestiä, että hei, huomaattahen, että tällöin paketti lähtee palautumaan takaisin minulle. Ja siinä tapauksessa sanoin vielä uudelleen, että en pysty teille hyvittämään postikuluja, ja jos tästä syntyy jotain muita kuluja. En pysty teille sitten palauttamaan niitä. Jotta ottakaa mahdollisimman pian yhteyttä sinne. Olikohan se nyt UPSP:llä se paketti siellä Amerikan päässä. Ja siis tilanne on se, että minäkin yritin sinne kuljetusfirmaan ottaa yhteyttä, mutta jos sulla ei ole Amerikan osoitetta, sä et asu Amerikassa, sä et pysty laittamaan sinne chattia jostain syystä heidän sivujen kautta, ja puhelinnumero, mä en pääse sinne läpi täältä Suomen päästä, ja sähköposti, sieltä tuli vaan paluviesti, että vääränlainen viesti, että koita ottaa yhteyttä ton nettisivujen lomakkeen chatin kautta, mistä mä tosiaan en pystynyt ottamaan yhteyttä. Tosiaan minä en pystynyt sinne ottamaan yhteyttä. Mä toki siis heti laitoin postin kautta, että laittakaa tiedustelua ja tietoa sinne Amerikan päähän, että yrittävät toimittaa uudestaan. No, mitään ei tapahtunut. Ja sitten tosiaan sieltä tilaajalta sain, tai tilaajan tyttäreltä vastauksen, että joo, hoidamme asian mahdollisimman pian. No, parin päivän päästä mä käyn katsomassa, että mikäs tilanne sillä paketilla on. Ja siellä lukee, että paketti on lähtenyt palautumaan lähettäjälle. Ja se oli siis useamman päivän etuajassa. Että sanotaan, että mä nyt varmaan muistan ihan väärin, mutta olisiko, että 9. päivä lähtee palautumaan. Ja se oli lähtenyt palautumaan 25. päivä. Ilman mitään ekstra infoa, että hei, tämä paketti nyt lähtee aikaisemmin. Niin, joo. Siitä sitten pyysin oikeasti sitä vastaanottaa, että nyt soitatte sinne, että pystytte estämään sen paketin palautumisen. No siihen loppui kontakti, en saanut enää mitään vastausta sieltä ja se paketti lähti palautumaan Suomeen. Sain tosiaan korvat tälle ommeltua, siirrytään tämän mustan hepan korvien ompeluun. No, se tuli hyvinkin nopeasti takaisin Suomeen, että ihan 2 päivän sisällä luki, nyt on Helsingissä menossa tullattavaksi, tai menossa tullin läpi, tullin käsittelyyn. Ja sitten, mä en edes enää tarkasti muista, että kuinka paljon aikaa on kulunut välissä, mutta siis meni varmaan viikkoja ja mitään ei tapahtunut paketille. Normaalisti kun paketti tulee Suomeen, niin sen pitäisi mennä ihan parissa päivässä läpi sieltä tullista ja sitten olla matkalla mulle. No mitään ei useaan viikkoon kuulunut, niin mä sitten otan postiin yhteyttä, että mikähän homma. Ja sieltä vastataan mulle, että joo, tullissa on nyt vähän ruuhkaa, että saattaa kestää kauemman kuin yleensä.
No, hauskaahan on se, että Tullin kautta mulle tuli ainakin 2, jos ei jopa 3 pakettia siinä ajassa läpi. Kuluu viikkoja, mitään ei tapahdu, otan uudelleen yhteyttä ja sitten he alkavat sitä selvittää sitä asiaa nyt vasta toisesta yhteydenotosta. Ja selviää, että joo, se pitää niinku uudelleen tullata se paketti, koska se on nyt palautumassa. EU-maan ulkopuolelta nimenomaan. No siis paketissahan on kaikki tullitiedot mukana, kun mä olen sen kerran lähettänyt Suomesta. Kaikki tiedot on siinä mukana, mutta se pitää nyt siis tullata uudelleen. Ja se oli kyllä todella vaikea prosessi. No, jonkun ajan kuluttua sieltä sitten tuli viesti, että no niin, nyt se on Tullissa ja voit täältä Tullin sivulta niin kuin tullata sen paketin. Sillä koko lähetyskoodilla ei löydy koko pakettia Tullin järjestelmästä. Joten uutta yhteydenottoa. Ja sitten selviää, että he joutuvat tekemään uuden lähetystunnuksen, lähetyskoodin tälle paketille, kun siihen vanhaan koodiin on jo liitetty lähetyksen tullitiedot. Ja sitten sanovat, että ei mene kauaa, että me soitetaan sulle sitten heti, kun on se koodi luotu. No, ei mene kauaa, meni useamman päivän, viikonlopun yli, ja maanantaina sitten soitin, että mikähän homma, että onko siinä nyt joku ongelma vai niin kuin mitä. Niin sitten selviääkin, että joo, hei, kyllä tää koodi on nyt niin kuin nollattu ja nyt sun pitäisi pystyä se tullaamaan. Taas ristiriitaista tietoa. Sanoitte, että teette uuden koodin, mutta oottekin nyt sitten niin kuin nollannut sen. Että mä olisin viikonlopun aikana vaikka voinut yrittää tullata sitä, jos olisin tiennyt. No, menen Tullin järjestelmään. Enhän mä pysty tullata sitä, koska mä pystyn sieltä järjestelmästä tullaamaan vain paketin, jonka niin kuin mä oon esimerkiksi ostanut, joka on siis tulossa minulle toiselta ihmiseltä tai yritykseltä. Ei ole sellaista vaihtoehtoa, että se on minun lähettämä, minulle palautuva paketti. Ja se, että mulla on kerrottu, että tämä uudelleen tullaus ei tule maksamaan mulle mitään, mutta siellä Tulli silti kaikilla vaihtoehdoilla pyytää multa, olikohan peräti 25 € maksua. Niihin yhteydettä postiin ja sitten he lyövät siellä hanskat tiskiin, että joo, me ei osata nyt auttaa enempää ja kyllä niin kuin pitäisi olla ilmainen lähetys ja näin, että ota yhteyttä Tulliin. No, sitten mä soittelen sinne Tulliin ja selviää, että joo, siis eihän sieltä koko järjestelmästä pysty suoraan tullaamaan niin kuin tällaista palautuvaa pakettia. Että se pitää tehdä kaavakkeella, joka pitäisi kaivaa sieltä sivuilta. Ja tullivirkailija siellä suoraan sanoi, että käydään yhdessä se läpi, että ei ole mitenkään mahdollista, että random tavallinen kansalainen saisi sen sieltä löydettyä ja täytettyä oikein. Koska siinä tarvii kaikki tullikoodit, että mitä siellä nyt on sisällä. Ja ei ole olemassa koodia, jonka nimi on keppihevonen esimerkiksi. Se oli hyvin mielenkiintoista. Hän joutui sitä aika kauan sieltä järjestelmästä etsimään. Kaikki hintatiedot piti olla ja sitten kuitit siitä mun maksamasta postimaksusta ja tavaran myynnistä kaikesta. Sitten se meni yllättävän nopeastikin siitä, kun sain sen lomakkeen lähetettyä, niin sieltä tuli melkein heti vastaus, että nyt ollaan niin kuin saatu tullattua se paketti ja lähtee siitä niin kuin postitusvarastolle ja tulee mahdollisimman pian takaisin mulle. Ja tosiaan tämä prosessi nyt ei maksanut siis mitään, kuten ei sen pitänytkään maksaa. Kuluu päiviä, paketti ei liiku yhtään mihinkään. Siellä lukee, niin kuin, että se on niin kuin siellä tullivarastossa, josta posti sen noutaa mahdollisimman pian. Joten otan yhteyttä postiin, että onko siinä niin kuin vielä jotain puutetta siinä paketin jossain tullitiedoissa vai niin kuin mikä on nyt ongelma. Asiakaspalvelijat chatissa mulle vastaa, että ei pitäisi olla mitään ongelmaa, että hän laittaa nyt tiedoksi, että mahdollisimman pian ottavat sen paketin sieltä kuljetukseen ja tuovat sen mulle. No, aikaa kuluu taas. Oiskohan päiviä, jollei jopa viikko. Se ei liiku sieltä mihinkään. Mä otan uudelleen yhteyttä sinne postiin, jotta niin kuin mikä homma nyt ihan oikeasti. Ja sieltä tulee vastauksiksi, jotta joo, se on virheellisesti merkitty se paketti, että sitä ei saa ottaa kuljetukseen, että se on siellä tullivarastolla pidettävä. Niin kuin come on. Viimeksi kun mä otin teihin yhteyttä, mulle sanottiin, että asiasta laitetaan sinne varastolle tieto, että mahdollisimman pian otetaan se toimitukseen. Joo, en tiedä mikä on mennyt pieleen, mutta oli mennyt tieto, että ei saa ottaa kuljetukseen. No, sitten sieltä vihdoinkin nyt saatiin oikea tieto menemään, että ottakaa nyt mahdollisimman pian se paketti kuljetukseen, ja sitten se saapuikin parin päivän sisällä mulle. Mutta joo, tämä paketti oli matkalla Amerikkaan ja Amerikassa ainakin kuukauden päivät, ja sitten se oli tullilla ja postilla jumissa ainakin toisen kuukauden päivät.
Jotta joo, tällaista. Ja tosiaan mähän en postimaksua, sitä 75 € pysty sieltä takaisin saamaan, jotta se on niin kuin, tämän vastaanottajan ja Amerikan postin välinen asia nyt. Jos tosiaan se Amerikan posti ei ole jättänyt mitään ilmoitusta, että pakettia on yritetty toimittaa, ja hyvällä syyllä he eivät sitten ole syystä tai toisesta jättänyt sitä pakettia sinne ovelle, niin kuin yleensä jätetään. Niin tosiaan laitoin tästä vielä asiakkaalle viestiä, että selvitä siellä sun postin kanssa, että mä en pysty rahoja sitä niin kuin postimaksua sulle valitettavasti palauttamaan. No, en oo kuullut asiakkaasta siis yhtään mitään sen jälkeen. Ja joo, no, se oli se pitkäveteinen Amerikan palautuneen paketin tarina. Otetaan tosiaan tosta seuraava. Mä tosiaan asun Jukajalla, Laihialla, jonka postinumero alkaa 66, eli 6600. Ja mulla on lähiposteja, tietysti tuossa Laihialla, saman postinumeron alla. Ja mulle sitten oli tulossa paketti. Paketti oli siis postin kassalta lähetetty. Ja mulle tulee saapumisilmoitus, että se on noudettavissa Isosta Kyröstä, joka niin kuin on naapurikunta Laihialle. Mutta se, että mä tästäkin lähden, niin mulla menee yli puoli tuntia sinne niin kuin Isonkyrön postipisteelle, minne tää paketti oli viety. Tai se ei edes ollut postipisteellä, vaan automaatissa. Ja joo, siinä oli sellainen tilanne, että kun mä otin postin asiakaspalveluun yhteyttä, että mulla ei tosiaankaan olisi mitenkään aikaa lähteä sitä sieltä Isosta Kyröstä hakemaan. Se ei ole mitenkään mun matkan varrella, jos mä oon vaikka menossa johonkin toiseen kaupunkiin asioimaan. Niin sinne yhteyttä ja he vaan sanoivat, että vastaanottajana mä en pysty tehdä mitään, että pitää ottaa yhteys lähettäjään. Jotta lähettäjän pitäisi sieltä pystyä pyytämään se niin kuin, toimituspaikan vaihtoa. No, lähettäjäkään ei pystynyt sitä tekemään, koska pakettia ei ollut lähetetty netistä helposti koodilla, vaan suoraan postin kassalta. Postin kassa jostain syystä oli siis laittanut paketin menemään paikkaan täysin eri kuntaan, Laihian sijasta Isonkyröön, jossa on täysin eri postinumero. Laihialla 66 alkunen, Isossa Kyrössä 61. Niin siinä kohtaa postin työntekijällä pitäisi vähän hälytyskellot soida, että hetkinen, nyt itse asiassa on aika kaukainen paikka, kun on ihan eri postinumero. Ja se postinumero pitäisi olla mahdollisimman lähellä sitä vastaanottajan osoitetta. En tiedä, mitä työntekijä oli siellä mukaillut sitten, mutta paketti meni Isonkyröön ja sitä ei sieltä pystynyt pois vaihtamaan. Jotta joo, ajoinpa sitten tunnin reissun hakemaan yhtä pakettia. Ja vähän hirvittää, että mitäs jos tämä paketti olisi mennyt johonkin vielä kauemmas, vaikka johonkin Helsinkiin. Sitä ei oltaisi sieltä saatu siirrettyä pois, vaan voi, lähdet hakemaan sen sieltä. Ei ihan toimi tää postin juttu enää. Jot ennen siis ei ole mitään ongelmaa ollut paikanvaihdossa, vaikka se olisi mennyt automaattiin. Mutta nyt sitten jostain syystä on tehty tällainen uudistus, että sitä ei saa sieltä enää vaihdettua niin kuin toiseen paikkaan, jos se on automaatissa. Todella huonoja uudistuksia. Mutta joo, tällainen vähän niin kuin mitä ihmettä tilanne. Ja siis se, että tässä oli 6 postinpistettä lähempänä kuin tämä Isonkyrön, niin kuin millä perusteella sä olet laittanut sen sinne mahdollisimman kaukaiseen paikkaan? Joo, en voi ymmärtää. Ja postin asiakaspalvelustakin sitä vähän ihmeteltiin sitä tilannetta. Joo, täällä on ihan pari pientä reikää täällä Hepan saumoissa tullut, niin mä korjaan ne tästä nyt päältä päin. Ne on ihan pieniä ja mä nyt en huomannut niitä, kun tää oli väärinpäin, niin korjaan ne tästä päältä päin. Ihan siististi saadaan kuitenkin ne piiloon. Tää on aika pitkänukkoista peltoa. No joo, mitä se meillä sitten seuraavaksi on? Ei oteta nyt pahinta tilannetta tässä vielä, mutta siis nykyään tulee ihan todella paljon just väärän kokoisia tai mittaisia tuotteita, kun sä ostat jostain nettikaupasta. Valitettavasti joudun tosi paljon netistä tilaamaan, koska yksinkertaisesti Suomesta ei saa näitä kankaita tai metalliosia, mitä mä tarvitsen. Niin varsinkin metalliosien kanssa tulee siis ihan todella paljon väärän kokoisia metalliosia. Ja mäkin siis pyrin käyttämään ensisijaisesti tietysti suomalaisia tai sitten eurooppalaisia kauppoja. Ja no yksinomaan käytänkin. Harvemmin niin kuin Amerikasta tulee mitään tilattua. Ei oikeastaan ollenkaan. Ja no Kiinan kauppaa mä en niin kuin käytä ollenkaan. Suht pieniäkin kauppoja pyrin niin kuin tukemaan ja ostan sitten sieltä. Ja isolla osalla kaupoista on ihan asiallisesti kaikki tuotteen mitat siinä kuvauksessa ja
niin kuin myyntilistauksissa ylipäätään ja suurin osa vielä niin kuin kuvissa. Jotta esimerkiksi mä ostan 10 millisiä solkia, kuvassa näkyy, että joo, sisähalkaisia on sen 10 milliä. Ja sitten mä saankin postissa solkia, joiden sisähalkaisia on 13 milliä. Eli ne on aivan liian isoja. Viimeisin tilanne taisi olla, että mä tilasin 13 millisiä solkia ja sain 20 millisiä solkia. Siinä on jo tosi iso ero. Niin tosi paljon käy tällaista. Sitten mulla oli toi, että niin kun kangasviivotin, minkä ostin, piti olla 50 senttiä, mutta olikin vain 30 senttiä pitkä. Niin joo. Tosi paljon tulee siis väärän kokoisia, väärän mittaisia tuotteita ja sitten välillä ihan suoraan siis vääriäkin tuotteita. Et viimeisimpänä nyt kerron tästä myöhemmin, mutta että ostin velboa ja yksi väri olikin sitten pehmokarvaa, eli täysin eri kangasta kuin velboa. Jotta siis mä en voi ymmärtää, miten siis pienistäkin kaupoista sä voit noin vääriä ja väärän kokoisia tuotteita saada, jotta vähän niin kuin kyseenalaista. Nyt mun pitää vaihtaa kameraan akku ennen kuin se loppuu. Akku vaihdettu. Lähdetään sitten seuraavaksi ompelemaan merkkiä tälle mustalle hepalle ja korjataan tuossa vielä toi toinen pieni reikä ennen kuin päästään sitten näiden harjojen kimppuun. Joo, otetaan tästä nyt tämä negatiivisen kokemus, mikä mulle on asiakkaana käynyt. Eli tosiaan mä aloin käyttämään PostNordia pakettien lähettämiseen, koska sieltä ennen kuin he nostivat hintoja, niin sai siis paljon halvemmalla kuin mistään muusta postilta tai matkahuollolta. Ja hyvin siis selvittelin asioita, luin sopimuksia, kun lähetin mitään tai edes loin sitä asiakkuutta sinne. Sitten kun mulle ensimmäinen lasku tuli, ja lasku tulee siis noin kuukauden päästä siitä, kun sä oot ensimmäisen paketin lähettänyt, eli tosi kauan aikaa menee. Siinä laskulla sitten olikin 2 kohtaa, josta mulla ei ollut tietoa, että he laskuttavat tällaisenkin tavallaan lisän. Ja heti mä ajattelin, että se saattaa liittyä siihen, kun mä olin tilannut niille mun paketeille noudon, että ne tultiin tästä kotoa hakemaan. Mähän sen varmistin etukäteen, että siitä ei tule mitään lisähintaa. Tosiaan oli vähän kyseenalainen tilanne, että mikä tää lisä tässä on, joten otin yhteyttä sinne asiakaspalvelusta sitten. Sielläkin vähän ihmeteltiin, että joo, ei tällaista lisää kyllä pitäisi tulla. Niin hän sanoi sitten, että hän laittaa tonne laskutuksen puolelle kyselyä, että mikä tää lisä on ja että onko se aiheeton tässä laskussa. He laittavat sieltä laskutuksesta sitten mulle sähköpostia, mikä tämä lisä on. Olisikohan vielä, että saman päivän aikana, heti kun aamulla laitoin tämän asian vireille, niin joo, mun puhelin soi. Selviää, että joo, PostNordin laskutuksesta nyt soitetaan mulle. Hyvin kiihtynyt naishenkilö, joka huusi mulle koko sen puhelun ajan. Tämä on siis kaikista törkein tapaus, mitä mulle on asiakaspalvelun kanssa tapahtunut. Siis tää ihminen oli todella ilmeisesti vihainen, töykeä, epäkohtelias ja hän siis huusi mulle, täyttä kurkkua huusi koko sen puhelun ajan. Kun mä kysyin tästä, että mikä tämä lisä tässä on ja mistä se nyt on tullut, mistä paketista. Hän huutaa siellä 3 eri asiaa, että joo, ulkomaan paketista. Ja sitten tulee eri vastaus kaikille paketeille. Ja sitten tulee, että joo, kotinoutopaketeille. Mä sain 3 eri vastausta. Mä en saanut vastausta mun kysymykseen. Ja sitten mulla oli myös lähinnä ehdotusluontoinen asia, jonka mä olin sinne asiakaspalveluun jo esittänyt, että tästä alvista, kun se alvin määrä ei näy missään ennen sitä laskua. Se pitäisi olla edes arviona, jo kun sulle sitä paketin hintaa kerrotaan. Niin siitäkin hirveä huutos, että kun alvi kuuluu kaikkiin paketteihin ja näin. Ja joo, kyllä mä nyt sen tiedän, mutta se pitäisi ilmoittaa siellä. Ja siis joo, en saanut yhteenkään kysymykseen vastausta. Ja siis ihan älyttömän törkeätä käytöstä tältä ihmiseltä. Mä jouduin sitten laittamaan PostNordille sähköpostia perään, kysyä sen saman kysymyksen tai kysymykset uudelleen. Ja laitoin myös palautetta tästä henkilöstä, koska sä et voi näin käyttäytyä asiakasta kohtaan. Herran jestas. Ja hän huusi mulle silleen, että mun pitäisi olla PostNordin kuljetuspalveluiden asiantuntija, että kaikkien pitää tietää tämä asia. Joo, jos sopimusehdoistakaan ei tätä asiaa löydy, niin mistä mä voisin tietää tällaisen. Laitoin tosiaan sähköpostia ja palautetta. Ja seuraavana päivänä mulle sitten aamusta heti soitetaan sieltä eri henkilö tosiaan ja pyytelee
ihan syvästi anteeksi. Kuulemma tämä laskutuksen henkilö, joka mulle asiasta soitti ja huusi, niin ei ole kuulemma ensimmäinen kerta. Jotta hän on vähän tollanen persoona kuulemma. Tämä toinen asiakaspalveli sitten sanoi, että ehdottomasti ottaa esimiehen kanssa tämän keskusteluun. Ja niin kuin se, että ylipäätään laskutuksesta piti ottaa muhun yhteyttä sähköpostitse, niin minkä takia tällainen ihminen lähtee soittamaan yhtään kenellekään asiakkaalle? Niin ei. Tällaisen ihmisen ei pitäisi soittaa yhtään kellekään. Joo, tosiaan pahoittelivat sieltä ja sitten sain ihan siis yksinkertaisen. Kysymys oli suunnilleen kyllä vai ei. Niin sain sitten siinä vastauksen. Ja niinku, en tiedä. Mitä sattuu? Voi, onko siellä joku nyytti edessä? Voi ei. Onko nyytti sun tiellä? Molemmat kissat haluaa olla tuolla ompelukoneiden takana. Niin, joo. Tällainen tilanne. Sä et ole asiakaspalvelija. Sun työnkuvaan ei kuulu soittaa asiakkaalle. Missään tilanteessa. Niin älä soita. Varsinkin jos sä aiot huutaa asiakkaalle. Tää oli niin kuin kaikista pysäyttävin. Jotta niin kuin, miten sä edes kehtaat? Suoraan sanottuna. Sain kyllä ihan asialliset anteeksi pyynnöt sitten sieltä. En tokikaan tältä kyseiseltä huutajahenkilöltä, mutta niin kuin firman puolesta muuten. Otetaan nyt lyhyesti ihan siis pakettien pakkaamisesta. Kuten mä sanoin, niin ensisijassa mä tilaan ihan suomalaisista kaupoista tai sitten Euroopasta. Ja sanotaan, että mä tilaan monta sataa euroa kankaita tai sitten vaikka jotain metallisia kuolaimia. Ja varsinkin just metalliosissa saattaa olla siis ihan teräviäkin osia. Eli jos ne pakataan huonosti, niin ne saattaa rikkoa sen paketin. Paketti aina pitäisi pakata just sen sisällön painon mukaan. Eli kuten mulle lähetettiin, sä et voi montaa kiloa kankaita lähettää mahdollisimman ohuessa muovisessa pakkauspussissa, jota ei ole niin varmistettu teipattu mitenkään. Tai sitten just teräviä metalliosia ei voi niin irtonaisena lähettää jossain muovipussissa, muovisessa pakkauspussissa. Joita siis mä ymmärrän, että Kiinan tilaukset aivan varmasti kaikki tulisi jossain muovisessa pakkauspussissa, koska ne on mahdollisimman halpoja. Mutta se, että mä ostan pienestä kaupasta, eurooppalaisesta, jopa suomalaisesta kaupasta, ja mä saan tuotteet pakattuna siis ohueen muoviseen postituspussiin, millaista sun ei ikinä pitäisi käyttää lähettämisessä. Eri asia, jos siinä on monta kerrosta muovia päällä, tai että se on teipattu ympäriinsä niin, että se ei niin kuin voi rikkoutua se pakkaus. Mutta tollanen muovinen pussi, jos siinä ei ole teippiä just päällä, niin se voi tuolla käsittelyssä tarrautua johonkin ja täysin repeytyä. Sitten on sitten kiva lähteä asiakkaalle korvaamaan omaa mokaansa, kun paketti meneekin vaikka tyhjänä perille. Sellaisen huomion on ihan vaan tehnyt, että siis ihan pienyrityksiltä, eurooppalaiselta kaupoilta, niin siis aivan umpisurkeasti pakattuja tuotteita. Tästä pääsemme sujuvasti seuraavaan aiheeseen, joka vähän liittyy tähän. Mulla on tossa nyt Euroopassa yksi kankaanvalmistaja, kankaita myyvä kauppa, josta mä oon nyt ostanut tätä velvoa. Noita niin kuin metritavaravelvoa. Sieltä saa ihan siis todella laadukasta velvoa todella halvalla. Jot yleensä niin kuin velvoa metrihinta on jotain päälle 20, niin kuin nimenomaan Euroopasta ostettuna. No, mä en ole näitä kalliimpia kauppoja käyttänyt. Mä oon hieman edullisempaa velvoa ostanut, koska sitä on olemassa. Ihan Euroopastakin saa. Mutta se, että siis sä joudut näkemään ihan tosi ison vaivan, että sä löydät nämä kaupat. Samaten tämän uusimman kaupan kanssa, mitä niin kuin mä nyt käytän. Josta saa siis velvoat lähestulkoon puoleen hintaan. Mä oon nyt 2 kertaa sieltä tilannut velvoa. Eka oli testierä. Otin sieltä 3 väriä. Otin lyhytnukkaista ja pitkänukkaista velvoa testiin, koska mä en niin kuin uskonut, että se voi olla oikeasti velvoa ja hyvälaatuista. Vaikka niin kuin tekstit ja kuvat kaikki kertoo, että se on. Niin joo, yllätyin tosiaan ihan superpositiivisesti, kun sitten sainkin nämä kankaat ja siis ihan superlaadukasta velvoa sain sieltä. Ainut vaan oli, että ostin lyhytnukkaista vaalearuskeana ja valkoisena. Ja se valkoinen, mitä sain, olikin tuollaista niin kuin NS-heppakarvaa, eli mitä mä sanon, pehmokankaaksi, pörrökankaaksi. Eli siis mulla on kuukausivlogeilla on paremmin tästä näyttänyt, mutta siis se karvapinta on täysin erilainen. Siinä on karva molemmilla puolilla ja siis se on paljon paksumpaa kangasta kuin velvoa. Siis ihan eri kangas kuin velvoa. Niin laitoin tosiaan, että sain väärän kankaan.
Ja vastaukseksi tuli sieltä, että valmistuserä on siinä valkoisessa nyt vaihtunut, että sen takia se karva on vähän erilaista. Ja kyseessähän ei nyt ollut, että karva on vain vähän erilaista. Kyseessä on täysin eri kangas. Ei nyt ole pelkästään valmistuserä vaihtunut, vaan koko kangas on vaihtunut. No, sitä oli siinä vaan metrin pätkä, eikä se nyt paljon maksanut, niin mä ajattelin, että mä nyt pidän sen itsellä, ja he antoivat sitten mulle alennuskupongin seuraavaa ostosta varten. Ja tuli aika, tein seuraavan tilauksen, johon mä ennen tilausta varmistin, että lyhytnokkaisista velvoista luettelin värit, pitkänokkaisista velvoista luettelin värit. Onhan nämä samat kuin lyhytnokkainen, vaaleanruskea, mitä viimeksi ostin, ja pitkänokkainen tummaruskea, mitä viimeksi ostin. Ja sain vastauksen, että kyllä, nämä värit ovat samaa laatua, sitä oikeaa alkuperäistä laatua, jotta ainoastaan tuossa niin kuin lyhyemmässä velvoassa 3-millisessä ainoastaan se valkoinen on erilaista. No niin, hyvä juttu. Mä teen ison tilauksen, monta 100 euroa. Sitten kun mä avaan sen paketin sieltä, mähän ostin tosiaan useita värejä, lyhytnukkaista ja pitkänukkaista. Ja sitten avaan sen paketin ja sieltä paljastuu sitä samaa pörrökarvaa, samaa valkoista pörröpehmokarvaa, mitä mä sain viimeksi lyhytnukkaisena velvoana. Mutta tällä kertaa se oli pitkänukkainen valkoinen velvo. Ja sitä oli siinä 4 metriä. Siinä kohtaa mä en tosiaankaan halunnut 4 metriä turhaa kangasta pitää varastossa, niin mä kysyin, että voinko mä palauttaa sen. Ja voinko myös palauttaa sen ensimmäisen tilauksen metrin palan. Ja kyllä käy. Sitten saan vahvistussähköpostit sieltä, että olemme vastaanottaneet palautuksen tälle tilaukselle ja tälle tilaukselle. Että palautamme rahat 14 työpäivän kuluessa niin kuin tästä vastaanotosta. Ja siellä oli, että vastaanotot hyväksytty. Noin niin. No sitten mä odottelen 14 työpäivää, sen 2 viikkoa. Ja rahoja ei näy tilille. Sähköpostia perään, että mikäs juttu, ei ole rahoja kuulunut ja palautukset on hyväksytty. No, vastaus tulee, että jostain syystä sitä ei olekaan sitten käsitelty, viety loppuun asti. Ja että mahdollisimman pian sitten nyt palauttavat ne rahat sieltä. Seuraavalla viikolla sitten katon tilille. Sieltä on tullut siis joku 16 euron palautus, kun kankaiden arvo, mitä mä ostin, oli yhteensä jotain 45 euroa suunnilleen. Ja mä sain 16 euroa takaisin. No, laitan sitten viestiä, että mikäs homma, tää summa ei nyt mätsää siihen 4 metrin kangaspalaan eikä metrin kangaspalaan, jotta on täysin väärä summa. Sieltä niin tulee vastaus, että joo, olemme palauttaneet siitä niin 4 metristä sen summan, ja ottaa se metri on vielä jostain syystä palauttamatta. 4 metrin pätkä pelkästään oli jotain noin 35 euroa, mitä mä ostin. Joo, mulla oli joku alennuskuponki siihen. Sitten mä tein heille laskutoimituksen oikein siihen sähköpostiin, että tämä oli niin kuin alkuperäinen summa, ja sitten kun me otetaan siitä se 10%, mikä mulla oli alennusta, niin pois, niin saadaan tällainen summa, 30 jotain euroa. Jotta voitteko niin kuin palauttaa oikean summan, ja myös siitä metrin kankaasta, jota ette ole vielä palauttanut sitä summaa siitä. Ja siis, mä en käsitä. Sitten mulle tulee joku vastaus sieltä, että joo, alennus on laskettu väärin, ja tämä asiakaspalvelija siinä sähköpostiviestissä kysyy, että minun laskujeni mukaan palautettava summa on tämä, ja se oli jotain 20. Ja se oli edelleen väärin. Mä sitten uudelleen kirjoitin hänelle, että no niin, 10% tästä summasta on tämän verran, ja kun sä vähennät sen alennussumman siitä alkuperäisestä summasta, niin saadaan tällainen summa. Että tämän verran teidän pitää palauttaa minulle. Laitoin siihen, että olette jo palauttaneet sen 16 euroa, niin todellinen loppusumma molemmista tilauksista on tämän verran. No sit sieltä tuli vahvistus, että joo, olet oikeassa. Laskin väärin. Niin yksinkertainen miinuslasku, laskit sen noin väärin. Siinä oli siis heittoa useampi euro, lähemmäs 10. Jotta joo, sä et voi laskea noin väärin. Joo, no. Sitten tosiaan päästiin sopuun. Jes, metrin palasta me palautetaan sulle tämän verran. Ja sitten se kokonaisarvo sille 4 metrin kankaalle on tämän verran. Ja mulle tulee sitten viestit niistä, että nyt on niin kun, tehty palautus, refunding, eli siis rahojen palautus. Ja
tosiaan mulle tuli viesti, että joo, metrin pätkästä ja 4 metrin pätkästä. Ja siinä kohtaa alkoi vähän naurattaa, että te unohditte, että te olette jo palautunut mulle sen 16 €. Ja sitten mä olin siinä kohtaa, että no katsoo nyt sitten maanantaina, että onko sinne oikeasti tullut nämä summat, mitä näissä viesteissä on, vai onko ne ottanut huomioon sen jo palautetun 16 €. Ei ne ollut huomioon sitä. Eli mä sain sen oikean hinnan nyt niistä kankaista takaisin plus 16 €. En aio heille asiasta mainita, se on heidän oma moka. Kyllä melkoista sekoilua nyt oli tämän asiakaspalvelijan puolelta. En tiedä, mitä on käynyt. Mutta joo, sain ekstra 16 € sieltä. En valita. En jaksa enää alkaa edes huomauttamaan, koska voin vain kuvitella, millainen rumpa siitä syntyisi, että mä sitten heille alan rahoja palauttamaan, niin ei kiitos. Laitetaan toi yksi reikä vielä tosta umpeen. Saatiin nyt mustallekin korvat ummeltua, merkki ja sitten nämä pari pientä reikää, mitkä täällä oli. Seuraavaksi mun pitäisi lähteä näitä harjoja tekemään tai korjaamaan. Tällä mustalla mä nyt siirsin näitä korviin niin kuin eteenpäin, että siis harja loppuu täällä, jotta täältä puuttuu tavallaan otsaharja kokonaan. Mutta mä myös katsoin, että siis tämän verran tästä harjasta on siis jotain puuvillalankaa, kun tää loppuharja on villalankaa tai villasekoitetta. Siis tää on aivan eri sävyistä tää lanka, aivan eri näköistä tuntuista, jotta mun pitää tästä nyt poistaa tämän verran ja sitten tuolta ihan käyttää tätä normi villasekoitelankaa loppuun. Ja sitten tosiaan tälle tehdään harja. Mutta joo, nyt voitaisiin siirtyä täysin näihin asiakaskokemuksiin, mitä mulla on niin kuin omien asiakkaiden kanssa tullut. Aloitetaan vanhimmalla, mikä on sitten tullut ton edellisen Storytime osa 2 jälkeen. Multa ostettiin Etsissä hannoverilaiset suitset. Ja sitten mä saan sieltä tilaajalta viestin, että niin suitset on tullut perille, ne ei vastaa ollenkaan kuvaa ja ne on käyttökelvottomat. Todennäköisesti mä jollain kuukausivlogilla tästäkin jo kerroin ja näytin. Eli siis tilanne oli se, että ne suitset oli niinku kääntynyt, jotta niinku, turpahihna ja muistaakseni kuolaimet oli kääntynyt niinku sinne niskahihnan yli. Elikkä hän oli ottanut ne sieltä paketista pois jotenkin ja ne oli siis ihan mytyssä siinä pöydällä. Mä sit neuvoin hänelle, että tossa on niinku toi niskahihnaosa, selitin tarkasti, että mikä osa se on, että ota siitä kiinni ja vedä se otsapanta niinku vaan alaspäin niitä hihnoja. Ja sitten niinku nostat ne suitset ylös ja ne on just niin kuin pitäisi olla. Hänen mielestään ne suitset oli täysin pilalla, koska hän ei niitä halunnut suoristaa jostain syystä. Ja no en saanut niinku vastausta, että miten ne nyt ei ole kuvan mukaiset, että sä ostit pelkät koristeettomat hannoverilaiset suitset, ruskeat ja sait sellaiset. Jotta senkö takia, että ne on nyt sulla siinä ihan rytyssä. Suorista ne, hyvä ihminen. Ja mä siis hänelle hyvin yksityiskohtaisesti siinä selitin, että miten sä niin kun nyt suoristat ne. Että tästä hihnasta selitin tarkasti, että mikä se hihna siinä kuvassa on. Koska mä en voi tietää, jos tää ihminen ei ole ikinä nähnyt suitsia, niin totta kai voi olla vaikeaa hahmottaa. Mutta niillä yksityiskohtaisilla ohjeilla ihan varmasti sä saat ne suitset oikein päin. Kun oikeastaan ainoa, mitä siinä piti tehdä, niin otat niskahihnasta kiinni. Se on se ainoa kohta, jossa menee monta hihnaa otsapannan läpi. Ja sit niin kun se otsapanta oli noussut tavallaan sinne ihan ylös niskahihnaan, niin kun lasket sen alaspäin. No, en saanut sitten lopullista vastausta tältä ostajalta, että saiko hän nyt ne suitset suoristettua vai ei. Oletan, että toivottavasti sai, mutta vähän niin kuin kummallista. Ja niin kuin hirveä syyttely sitten heti mulle. Ja sitten kun mä yritän auttaa sua, kerron miten saa, niin kuin tavallaan jatketaan vaan. Joo, en tiedä. Lähdetäänpäs. Mun varmaan tuota kameraa pitää pikkusen siirtää. Mutta lähdetään ottamaan täältä tämä harja pois. Onneksi on samaa lankaa, niin ei tarvi alkaa täältä harjasta purkamaan. Otetaan irti tämä puuvillaosuus tästä. Tää olisi vaan ommeltu. Kyllä. No niin, yritin nyt vähän asentaa tätä kameraa niin, että te näkisitte jotain. Ehkä nyt näette. Joo, tehdäänpäs tälle tää puuttuva harjanpätkä. Ja joo, kyllä se lähtee täältä jotenkin purkautumaan. Otan vähän kiinni tossa harjan kohtaa. Tässä pitäisi niinku olla solmu kai. Ja tää nyt on ylipäätään varmaan taas tällaista, että ette nyt hirveän tarkasti näe yhtään mitään, kun mä näitä heppoja teen.
ihan tosi vaikeaa saada kamera kuvaamaan silleen, että te näkisitte mut ja sen hevosen, mutta parhaani tässä yritän. Ja siis sanotakaan nyt vielä erikseen, että tarkoitus ei ole todellakaan mollata ketään mun asiakkaita tai niinku yhtään ketään, jotta mä vaan kerron nämä asiat niin kuin ne on. Tietäkää se, että mua itseäni varsinkin osa näistä tilanteista turhauttaa ihan tosi paljon, niin sen takia se saattaa vähän vaikuttaa siltä, että niin kun yritän jotenkin mollata sitä ostajaa tai jotain, mutta se ei ole niin kuin mun tarkoitus. Ja vaan tosiaan turhauttaa aika paljon osa tilanteista. Mulle on tullut myös yksi tosi vanha tilanne vielä mieleen, jonka olisin kertonut ykkös- tai kakkososalla, jos olisin muistanut silloin. Mutta multa on siis varastettu keppihevonen. Mähän pidin niitä keppihevosleirejä silloin vuosina, olisiko ollut 2014-2017, vai olisiko aikat ollut peräti 2013, ehkä en muista enää. Mutta tosiaan pidin, olisiko yhteensä 14 leiriä silloin. Sinne tuli ihmisiä ympäri Suomea, tuttuja ja täysin tuntemattomia. Paljon on heppoja just noilla leireillä sitten myynyt. Niin mulla oli tällainen heppa Cherokee, tai siis Zebra Cherokee, joka mulla asui omassa tallissakin hyvän tovin. Niin mä sitten niin kun päätin, että voisin myydä sen. Ja tänne leirille sitten tuli yksi henkilö, jonka kanssa niin kun, ei nyt kavereita oltu, mutta tuttuja oltiin niin kun juteltu leiriasioidenkin ulkopuolella ja niin kuin tiedettiin toisemme näin. Niin joo, hän sitten tuli leirille ja ajattelin siinä, että niin kuin ihan luotettavan oloinen henkilö ja hänellä ei sit ollut leirillä tarpeeksi rahaa, hän olisi sen Zebran multa halunnut ostaa. Mutta hän sanoi, että joo, hänellä on niin kuin kotona rahat kasassa valmiiksi, jotta hän voi maksaa heti, kun hän pääsee kotiin. No, mä tein sen virheen sitten, että mä luotin tähän henkilöön ja leirin loputtua annoin sen Zebran tämän henkilön matkaan, mitä mun ei olisi kannattanut tehdä. No tietysti eka päivä nyt menee siinä, että leiriläiset niin pääsee kotiin takaisin, niin sitten aloin siinä kun taas alkoi arkielämä niin kyselemään, että milloinkas pystyt maksamaan ja laitoin niin kuin, tilitiedot hänelle jo, että maksat tonne. Tai mä olin antanut jo hänelle mukaan ne tilitiedot oikeastaan. Ja sitten niin laitoin vielä uudestaan, että tässä vielä. Hän sitten niin vastaa mulle siihen viestiin, että joo, maksan niin tässä lähipäivinä. Maksua ei ala kuulumaan. Ja tosiaan tämä heppa Zebra siis lähti ihan täytteiden ja kepin kanssa tietysti. Ja sillä oli vielä varusteita mukana. Elikkä summa oli reilusti yli 100 € muistaakseni. Sitten aloin häneltä kyselemään, että joo, että milloin sä nyt aiot maksaa, että meillä oli niinku sopimus, että maksat sen heti kun pääsit kotiin. Ihan sitten kertoi siinä, että joo, maksan tolloin ja tolloin, että nyt tulikin vähän jotain rahanmenoa ja tällaista. No, sitten hetken päästä kuitenkin hän lopetti niinku mulle vastaamisen. Sain hänen sitten yhteyden kuukausien kuluttua, että niinku mikä homma, että jos et sä pysty maksamaan, niin sä palautat sen Zebran ja sanoin, että niinku mä voin vaikka maksaa sen palautuksen, jos sulla ei ihan oikeasti ole rahaa. Zebra on edelleen hänellä, tai en tiedä onko hänellä, mutta siis en ikinä saanut rahoja siitä, enkä saanut sitä Zebraa takaisin, jotta hän varasti sen multa. Vaikka olisi miten tuttu ihminen teille tai ihan teidän kaverikin, niin älkää ikinä antako keppihevosta myyntikepparien mukaan ilman maksua. Mä kerran tein sen virheen ja toiste en. En sitä tee, enkä ole tehnyt. Ja taas tällainen ihminen, että luulin, että suhun voi luottaa ja niin kun oltiin silleen tuttuja väleissä. Minkä takia niin kun sä tekisit tällaista toiselle ihmiselle? Varastaisit toisen tavaraa. No, näin siinä kuitenkin kävi. Sitten meillä on tällainen yksi laajempi tapaus taas. Suomi-tilaaja tällä kertaa. Hän joskus alkuvuodesta oli täyttänyt ja lähettänyt mulle tilauskaavakkeen. Mun pitää nyt mennä itse asiassa. Meidän saunanrakentaja tuli, jotta jatketaan tästä hetken päästä. Sauna viimeistelty. Jatketaan Storytimen parissa. Ja tosiaan se tilauskaavakehan on siis ihan sitova tilaus jo. Että sen jälkeen sulle laitetaan niinku maksutiedot ja näin. Jos haluat niinku hintaa etukäteen tiedustella, niin tietysti onnistuu, mutta tosiaan se tilauskaavake on sitten sitova tilaus, jota ei enää niin kuin sovi perua. Hän tosiaan tilasi kepparin
Ja laitoin sitten kaikki maksutiedot näin. Ja sitten hän siihen sanoi, että ei hän tilaakaan. Ja no tällä kertaa, nyt kun vasta kysyin tietoja häneltä laskua varten, niin kun hän tosiaan oli laskun valinnut maksuvaihtoehdoksi, niin annoin sitten olla, että no selvä. Ja no sitten muutamaa kuukautta myöhemmin tulee taas niin kuin tilauskaavake. Mä en tajua, että se on samalta henkilöltä, koska jos mä olisin tajunnut, niin olisin varmaan toiminut toisin. Mutta hän jälleen kerran pyytää laskun. Kerron tosiaan kaikki hinnat ja näin. Ja hinta ok. Hän antaa mulle tiedot laskutusta varten. Ja lähetän hänelle laskun. Ja sanon, että maksuaika on se 14 vuorokautta. Kuluu reilu viikon verran. Hän ei ole vieläkään maksanut sitä laskua, niin mä laitan sitten hänelle muistutusviestiä, että muistathan maksaa laskun. Koska jos ei ole eräpäivään mennessä maksettu, niin sille alkaa kertymään se viivästyskorko. Ja sitten niin kun maksumuistutuksista tulee huomautukset. Hän ei siihen mun mielestä vielä vastaa mitään. Seuraavan kerran kun mä kuulen hänestä, niin sen laskun eräpäivä on jo mennyt. Mä oon häneen ottanut uudelleen yhteyttä ja hän siinä kohtaa niin kun sanoo, että ei aio maksaa. Ei mitään selitystä, ei mitään, että hän haluaa perua tilauksen. Hänelle sanoin, että tosiaan eräpäivä on jo mennyt, sä et oo yrittänyt edes tilausta perua tai mitään. Eli sille on alkanut viivästyskorko kertymään. Ja jotta maksumuistutus tulee niin kuin ensi viikon alussa tai kuinkahan se nyt oli. Ei niin kuin mitään, että hän haluaisi perua tilauksen tai mitään. No, maksumuistutus lähtee. Se on maksullista tosiaan. Laskuahan ei tosiaan lain mukaan pysty noin vain niin kuin tavallaan mitätöimään. Jos sä valitset jonkun muun maksuvaihtoehdon kuin laskun, niin sen tilauksen peruminen on hyvinkin helppoa, mutta sitten lasku on täysin eri asia. Se ei ole tosiaan mikään niin kuin hupi-asiakirja se lasku, että se menee ihan niin kuin kirjanpitoon joka ikinen lasku, joka tehdään. Sitten siitä ekasta maksumuistutuksesta, niin sitten hän niin kuin laittaa viestiä, että hänellä ei ole niin kuin rahaa maksaa sitä tilausta ollenkaan. Ja mä sitten kysyn häneltä, että minkä takia hän ei ole niin kuin aikaisemmin voinut sanoa, tai että hän haluaisi niin kuin perua sen tilauksen. No sit hän vasta siihen vastaa, että haluaisin perua tilauksen. Tässä kohtaa sitä tilausta ei valitettavasti niin pysty enää perumaan. Multa on jo mennyt kuluja tähän maksumuistutuksen lähettämiseen, jne. Mulle on jo siitä aiheutunut kuluja. Lähetän muistaakseni toisenkin maksumuistutuksen sitten siitä, ja siihen hän sitten niinku vastaa, että ei pysty oikeasti maksamaan. Ja no koska mä en haluaisi lähteä niinku asiaa sen enempää jankkaamaan, niin sitten mä tarjoan hänelle siinä kohtaa niinku, hyvityslaskua, että voidaan perua se tilaus, mikäli sä maksat sen peruutuskulun ja sitten ne maksumuistutusten kulut, huomautuskulut, mitkä on jo tullut sille alkuperäiselle laskulle. Jotta se summa tulee olemaan huomattavasti pienempi kuin se koko keppihevonen. Ja hän hyväksyy sen. Hän sanoo, että se käy ihan vallan mainista, että sen pystyn maksamaan. No, mä tosiaan teen hänelle sitten tällaisen niin sanotun hyvityslaskun. Laitan uuden laskun, jossa on tosiaan tämä peruutusmaksu ja sitten nämä maksut 2 maksumuistutuksesta, eli huomautuskulut. Lähetän laskun hänelle. Maksuaikaa taas 14 vuorokautta. Ja no, hän ei sitäkään maksa, jotta sieltä lähtee taas maksumuistutus menemään. Ja hän sitten siihen vastaa, että joo, hän ei pysty tätäkään maksamaan. Siitä lähti yhteensä olisikohan 3 maksumuistutusta viivästyskorkoineen. Ja mitä mä oon jo ennen kuin sitä hevostilausta peruttiin, niin hänelle sanonut, että olikohan se raja just se 3 maksumuistutusta, että sen jälkeen se lähtee perintään se lasku. Ihan niin kuin lain mukaisesti niin kuuluukin. Mulla on yritys. Jos joku ei maksa laskua, niin se lähtee perintään, jos me ei saada muulla tavalla sitä soviteltua. Niin kuin tässä tilanteessa ei ole. Mä tarjosin hänelle tosiaan vaihtoehdoksi tällaista peruutuslaskua, jotta hän maksaa tämän peruutuskulun ja maksumuistutuskulut, jotka mulle on aiheutunut. Ja hän siihen myöntyi sillä perusteella. Mä hyväksyn sitten, että jotta perutaan se tilaus, tavallaan mitätöidään se alkuperäinen lasku. Koska sä siihen suostuit ja sanoit, että se käy ihan
sieltä tuli jo selitykseksi, että joo, lapsi on sairaalassa ja sisko on sairaalassa ja olen yksinhuoltaja ja mulla on kallis harrastus. Ja siis niin kuin aika lailla kaikki selitykset, kaikki mahdolliset selitykset käytiin läpi, että miksi hän ei pysty sitä. Tässä kohtaa puhutaan alun perin 10 laskusta ja nyt sitten maksumuistutuksineen se on jotain 20. Että miksi hän ei sitä pysty maksamaan. Kaikki mahdolliset selitykset tuli sieltä. Mä en lähde tämän henkilön kanssa enää sovittelemaan, niin tämä lasku on lähtenyt nyt perintään ja perintätoimisto hoitaa hänen kanssaan asian. Toivotaan, että hän sen sieltä maksaa, ettei sitten tarvitse mennä ulosottoon mitään. Hän kyllä hyvin tajusi sen, että lasku on tosiaan ihan lainvoimainen ja ei ole niinku mikään huvivuoksi lasku. Ja hän on tilausehdot hyväksynyt kaikki näin. Niin en tiedä. Mielenkiintoinen tilanne, että sit mieluummin haluaa maksaa perintätoimistollekin nämä kaikki kulut. Jotta joo. Tilannehan olisi ollut eri, jos sä olisit siinä kohtaa, kun mä ehdotan sulle niin kun sitä hyvityslaskua ja että maksat sen maksun, niin siinä kohtaa olisit sanonut, että mä en pysty sitäkään maksamaan. Sitten tilanne voisi olla eri. Oltais katsottu eri ratkaisu. Mutta kun sä myönnyit siihen, sä hyväksyit sen. Tosi monta huomautusta hänelle laitoin ja muistuttelin vielä erikseen, niin ei ole tosiaankaan kyse siitä, että hän ei olisi muistanut tai tiennyt, että hänellä on maksettavana lasku, vaan hän on ihan ollut tietoinen ja tietoisesti jättänyt sen maksamatta. Ethän sä voi mitään muutakaan laskua jättää maksamatta, vaikka sähkölaskua tai vuokraa. Sulle koituu siitä seurauksia. Niin jos sä tilaat tuotteen ja sä pyydät siitä laskun nimenomaan, niin sun täytyy maksaa se lasku. Yksinkertaista. Mutta joo, tosiaan tässä saatiin tehtyä tälle hepalle nyt tämä harja. Eli tosiaan sille tehtiin uusi otsaharja. Ja sitten niin kun tämän verran tuli tänne niskaan uutta harjaa. Vielä pitää tietysti tasata se. Se on nyt vähän epätasapituinen. Ja muutenkin tää harja on tällainen aika niin kuin epätasainen. Ja tietysti tää uusi kohta on tässä vähän pidempi. En hirveän tarkasti sitä leikannut, niin se pitää vielä siistiä. Nyt tällä storytimelle ei tehdä tätä heppaa sen enempää. Siirrytään täältä tämän valkoisen harjan tekemiseen. Ja mä valitsin, että sille tulisi tästä valkoisesta muhairista harjaa. Lähdetään tätä tekemään ja siirrytään seuraavan asiakaskokemuksen pariin. Joo, sitten suht uusikin tilanne Etsissä. Espanjalainen ostaja osti multa noita metallikuolaimia, jotka on melko arvokkaita. Hän osti muistaakseni 2 sellaiset kuolaimet ja postituksineen se hinta oli varmaan lähemmäs 50. Ja tosiaan toimitusaika-arvio, kun ne menee ihan normikirjeenä, niin mulla on Etsissä olisiko joku, onkohan Espanjaankin 5-25 päivää. Niin se, että hän 15 päivän kohdalla laittaa mulle viestiä, että tuote ei ole saapunut ollenkaan perille. Ja mä hänelle koitan selittää, että niin, siinä voi mennä tosiaan 25 päivää, että se tulee perille, jotta sen ei välttämättä niin kuin kuuluisi vielä ollakaan perillä. Ja hän ei niin kuin sitä ollenkaan koita ymmärtää. Mä sanon hänelle, että ootko niin kuin tarkistanut postilaatikon, kun se tulee kirjeenä, kirjekuoressa. Ja sitten se, että niin kuin odotan nyt vielä se 10 päivää, että tuleeko se perille. Koska se ei ole vielä edes myöhässä. No, en tiedä, miten Etsi oli antanut tämän tehdä, mutta tää oli sit ottanut Etsiin yhteyttä tää ostaja ja Etsi oli palauttanut hänelle rahat tilauksesta, joka ei heidän arvion mukaan edes ole vielä myöhässä. Tietysti siis he ottivat multa sen 50, sen tilauksen summan pois, jotta mä joudun maksamaan sen tilaukselle, joka ei ole edes vielä myöhässä. Joo, kun Etsikin toitottaa sitä, se on nimenomaan toimitusaika-arvio. Siinä voi mennä paljonkin kauemman, koska me ei ikinä tiedetä maailman tilanteesta. Joskus voi mennä 5 päivässä perille ja joskus menee 35 päivää vaikka. Niin se on aina tosiaan arvio. Niin en tiedä, mikä siellä nyt oli käynyt, että ne oli sitten näinkin nopeasti palauttanut rahat tuotteesta, joka ei ole vielä edes myöhässä. Vähän ontuvia selityksiä sain sieltä ja muutaman päivän kuluttua saan tältä ostajalta viestin, että nyt ne kuolaimet onkin saapunut perille. Ja mä olin hänelle tosiaan laittanut jo viestin, että siinä kohtaa kun hän oli saanut ne rahat takaisin Etsiltä, että sitten kun ne kuolaimet tulee perille, niin sä joko maksat ne uudelleen tai lähetät ne mulle takaisin.
No joo, hän tosiaan laittoi sitten viestiä, että kuolaimet tuli perille, miten pystyn maksamaan uudestaan. Hyvä juttu, ihanaa. Hän sitten tosiaan maksoi ne kuolaimet uudestaan ja saatiin tämä tilanne niin kuin selvitettyä. Mutta joo, tosiaan jos toimitusaika-arvio on 5-25 päivää, niin jos ei se ole perillä 15 päivässä, niin se ei ole vielä myöhässä. Odota se 25 päivää. Ja sitten katsotaan, sitten se on niin kuin näennäisesti myöhässä. Ja sitten voidaan asialle tehdä jotain. Mutta joo, en tiedä mikä kömmähdys, että silläkin oli siinä sitten käynyt. Mutta onneksi oli sen verran rehellinen asiakas, että sitten halusi maksaa uudestaan ja ylipäätään kertoa, että joo, kyllä se tuote sittenkin tuli perille. Ja tosi paljon siis, mä en muista, onko mä tästä aikaisemminkin Storytimella puhunut varmaan, niin on siis ihmisten käsitys siitä toimitusaika-arviosta, että se todellakin on arvio, se ei ole taattu aika. Ja jos se on 5-10 päivää, niin se ei tarkoita, että se tulee perille 5 päivässä, vaan aikaisintaan 5 päivässä ja viimeisintään 10 päivässä. Mutta siinä voi myös mennä vaikka 12 päivää. Se on arvio. Niin jotenkin ihmiset ei sitä arvio-sanaa niin kuin ollenkaan ymmärrä, varsinkaan Etsin puolella. Koska joo, sä osaat toisesta maasta jotain, niin siinä saattaa tosiaan mennä viikkoja ennen kuin se tulee perille. Jotta siis ihan todella paljon tällaisia kärsimättömiä asiakkaita on tullut vastaan, jotka just laittaa viestiä, että tilaus ei ole tullut perille, että palauta rahat. Ja se ei ole sitten edes niin kuin todellisuudessa vielä edes myöhässä. No joo, sitten on taas yksi Etsissä tapahtunut tilanne. Elikkä alankomaalainen henkilö osti minulta listauksesta, jonka otsikko on niin kuin keppihevosen varusteet ja niin kuin tavallaan alennusmyynti. Että mulla on siellä näitä valmiita varusteita alennetuin hinnoin myynnissä. Listauksessa lukee, että varusteita ja että kaikkia varusteita on saatavilla vain 1 kappale. Kun se myydään, niin sitä ei tule enää lisää. Ja tosiaan näissä kuvissa, listauksen kuvissa näkyy nimenomaan ne keppihevosen varusteet, mitä siinä on myynnissä. Mulla on siellä riimuja, riimunnaruja, switchia, martingaaleja, tällaisia myynnissä varusteita. Ja sitten tosiaan tämä henkilö oli valinnut vaihtoehdoista naruriimu punoksella ja naruriimu pehmusteella. Eli 2 kappaletta naruriimuja. Ja loppusummaksi niille tuli yhteensä joku 19 €, koska tosiaan se punosnaruriimu oli vähän arvokkaampi ja sitten tietysti toisessa oli pehmusteet. Niin hän osti siis 2 kappaletta naruriimuja. Loppusumma 19 € suunnilleen. Saattoi olla vähän vähemmän. Eli ei ole mikään hirveän iso hinta keppihevosen varusteelle, suht niin kuin normaali hinta, mitä niin kuin noin mun tilaukset tuolla Etsissä on. No sitten yksi aamu mä katson, että mä saan uuden Etsi-arvostelun ja siinä niin kuin lukee, että so much money, so little nonsense. Eli niin kuin todella paljon rahaa, mutta sai vaan niin kuin vähän hölynpölyä. Mitenköhän se nyt kääntyisi niin kuin suomeksi. Niin laitan sitten tälle ostajalle viestiä ja laitan kuvan siitä kuitista, mitä hän on ostanut. Sä väität, niin kuin, että se hinta oli tosi kallis, mikä oli siis vain 19 € 2 eri tuotteesta. Niin laitan heti niin kuin kuitin kanssa kuvan, että hei, selventäisitkö, mitä tarkoitat arvostelullasi? Oliko tuotteessa jotain vikaa vai niin kuin, mikä juttu? Hän sitten vastaa siihen viestiin, että tyttäreni on todella pettynyt, koska hän luuli saavansa keppihevosen, mutta saikin vain 2 naruriimua. Ja että se maksoi ihan todella paljon ollakseen vain 2 naruriimua. Ja sitten mä laitan hänelle vielä uudelleen sitä kuitista kuvan, jossa nyt on ympyröity ne kappalemäärät ja hinnat ja niin kuin tuotteiden nimet. Mitä sä oot ostanut? Keppihevosen varusteet. Vaihtoehdoiksi olet valinnut naruriimu punoksella ja naruriimu pehmusteella. Ja tosiaan 2 kappaletta olet ostanut. Ja tässä on nämä hinnat. Nekin sieltä niin kuin yliviivasin, että tällaiset hinnat ja loppusumma 19 €. Mä yritin sitä niin kuin siinä järkeillä, että mitä ihmettä nyt on voinut tapahtua, kun tää ei ole niin kuin iso hinta ja sä et mitenkään voi tästä erehtyä. Kun sä ostat 2 naruriimua, sä olet erikseen valinnut sieltä vaihtoehdon rope halter braided ja rope halter with fluff. Sä et voi sekoittaa sitä yhteen keppihevoseen, kun sä ostat 2 tuotetta. Ja loppusumma on 19 €. Sä et sillä hintaa saa keppihevosta. Mä niin pyörittelin sitä mielessäni, että mitenkä hän voi ymmärtää näin väärin tämän.
Ja siis ainoa, mitä mä keksin, on se, että siis hän on ostanut joltain toiselta keppihevosen ja sitten hän on ostanut multa nämä 2 naruriimua. Mutta hän on unohtanut, että hän on ostanut multa naruriimut. Ja nyt hän niin kun odottaa pelkkää keppihevosta postista. Ja hän saikin naruriimuja. Niin jättänyt niin kuin väärälle henkilölle sen arvostelun. Joo, en tosiaan tiedä. En saanut häneltä enää sitten vastausta kysymykseen, minkä laitoin. Vähän kyllä ihmetyttää, että oli niin iso summa, vajaa 20. Ja että sä oot ostanut 2 tuotetta. 2 halpaa tuotetta, jossa selkeästi sanotaan pelkästään naruriimu. Siinä ei edes lukenut, että keppihevosen naruriimu, vaan että naruriimu. Niin, et sä niinku vois sekoittaa noin pahasti. Joo, olisi tosiaan ihan kiva kuulla se lopputulos, että olinko oikeassa arvailujeni kanssa vai niinku, missä on menty vikaan. Koska se ei voi lukea siinä ilmoituksessa mitenkään selvemmin. Ilmoituksen otsikossa, hinnassa, kappalemäärässä. Jos sä ostat 2 naruriimua, niin et sä niinku, miten sä voit olettaa, että sä saat 1 keppihevosen 19 €? Jota kysynpähän vaan, josta päästäänkin seuraavaan aiheeseen, mikä on ns. Väärän kokoiset varusteet. Eli nämä mun keppihevosethan on noin A3-kokoisia, vähän pienempiä, mutta kuitenkin selkeästi isompia kuin vaikka A4-paperi. Toki siis pikkuponit ja miniponit on pienempiä, ponit myös, mutta pääsääntöisesti nämä varusteet tehdään kaikki niin kuin hevoskokoiselle. Sellaiselle normaali keskikokoiselle keppihevoselle, mitä suurin osa keppihevosista on. Koska tosiaan valtaosa keppareista on sitä suht samaa keskikokoluokkaa. Niin tosiaan niiden päälle mä aina teen varusteet ja niiden mitoilla. Ja etsissä näissä varustelistauksissa, kuten myös mun omassa verkkokaupassa, niin on mainittu, että varusteet sopivat niin kuin normaalikokoiselle, hieman alle A3-kokoiselle keppihevoselle. Ja sitten ne mitat on myös siellä ilmoituksessa, eli senttimääräiset mitat. Niin siis älyttömän paljon on sellaisia ihmisiä, jotka ostaa tällaisen A3-kokoiselle tehdyn varusteen, josta siis mitat on nähtävillä siellä. Ja sitten jätetään arvostelu, että varuste oli liian iso A4-kokoiselle keppihevoselle. Niin kuin, ai jaa, ihanko totta? Sä ostit A3-kokoisen hevosen varusteen, totta kai se on liian iso A4-kokoiselle. Mitä sä niinku oletit? Ja tosiaan se on vähän niin ja näin määritettä A3-kokoinen, niin sen takia mulla on ne mitat siellä. Eli vaikka turpahihnan niinku ympärysmitta ja pään ympärysmitta, kuolaimen leveys, ne kaikki mitat on siellä. Juuri tätä varten, että näitä virheitä ei sattuisi ostajille. Mutta silti yllättävän paljon. Ostat A3-kokoisen hepan varusteen ja oletat, että se jotenkin mystisesti on täydellisen kokoinen A4 ja hepalle. Niin ei. Ne mitat on siellä sitä varten. Jos et sä tiedä, mikä kokoinen sun keppari on, niin ihan mittaat sen. Jos sulla on pienempi keppari kuin normaalikokoinen heppa, joka on se alle A3, ne varusteet ei todennäköisesti niin kuin sovi silleen, että ne on todennäköisesti liian isot. Että en tiedä, miksi on niin kuin noin hirveän vaikea ihmisten tajuta. Ja varsinkin kun tosiaan ne mitat on siellä lueteltuna. Niin en tiedä. Tosi paljon tulee tällaisia asiakkaita vastaan, jotka sitten niin kuin valittaa, että ei ollut sopivan kokoinen. Ja ihan siellä arvosteluissa asti on. Katsotaanpas, oliko siinä kaikki kokemukset tällä kertaa. Ehkä räikeimpiä just nämä on, mitä itse olen nyt tässä kokenut asiakkaana, jota nyt ei ole niin kuin omien asiakkaiden kanssa tullut niin paljon. Siis toki tosi paljon tätä vänkäämistä arvioidusta toimitusajasta ja näistä niin kuin varusteiden koosta jostain syystä. Ja se, että siis jokaisessa ilmoituksessa mulla lukee, että teen myös niin kuin mittatilausvarusteita niin kuin custom sized, eli kustomikokoisia, että jos sun heppa ei mätsää näihin mittoihin, niin jätän mitat tilauksen yhteydessä. Ja sitten kun niitä mittoja ei ole jätetty ja mä teen sen A3-kokoiselle hepalle sopivaksi, niin sitten tullaan valittaa, että tää ei nyt sopinut A4-kokoiselle hepalle tai parhaassa tapauksessa A5-kokoiselle, joka on siis ihan pieni miniponi. Niin joo, ei tosiaankaan ei. Todennäköisesti ne oli ihan isot ne varusteet, niin kuin niiden kuuluukin olla. Joo, siinä tosiaan oli tällä kertaa nyt tarinat, mitä tähän mennessä on tullut. Ja tietysti näitä omia asiakkaana olemiskokemuksia nyt on ollut vähän pidemmältäkin ajalta, kun en ole niitä kertonut aikaisemmin. Niin
Oliko teistä mielenkiintoista kuulla, että mitä mulle on asiakkaana käynyt, vai haluatteko te nimenomaan kuulla vain näitä niin kuin mun omista asiakkaista olevia kokemuksia ja kummallisia tilanteita? Päästiin tosiaan alkuun tässä valkoisen hepan harjassa. Tästä tulee aika paksu. Tää on suht ohutta mohairia, niin mä laitan 3 tonne kerrallaan ja ajattelin, että tehdään sitä melko paksu. Jatkan tosiaan tästä, mutta en nyt tälle videolle. Nämä tällaiset asiakaskokemus storytimeit oli nyt tosi tykättyjä ja niitä kysytään niin koko ajan lisää. Niin mä ajattelin, jos mä kertoisin jatkossa myös näitä tilanteita, mitä mulle itse on asiakkaana tullut vastaan. Sen lisäksi, että mä kerron, mitä niin omien asiakkaiden kanssa on tullut. Jotta saataisiin ehkä vähän useammin näitä videoita. Toki en mä nyt toivo, että tulee tällaisia huonoja asiakaskokemuksia ja kamalia asiakkaita vastaan. No, mullakin suht paljon on tilauksia, niin väistämättäkin niitä tulee tällaisia tilanteita. Jos mä kertoisin pelkkiä asiakaskokemuksia, niin näitä videoita tulisi ehkä 1 vuodessa, jos sitäkään. Toki riippuen täysin, että millaisia asiakkaita sattuu kohdalle. Tietysti toivotaan aina niitä kivoja, helppoja asiakkaita, jotka osaa kunnioittaa sitä toisen työtä ja tajuaa, että siellä tosiaankin on toinen ihminen vastassa vastaamassa sun viesteihin ja yrittää nimenomaan auttaa sinua. Ihan yleisenä vinkkinä kaikille, että muistakaahan kohdella asiakaspalvelijoita ja muutenkin jos otatte vaikka tukeen yhteyttä, niin muistakaa, että siellä on oikeasti toinen ihminen vastassa. Varsinkin jos sä pienyritykselle laitat viestiä, niin se ei ole mikään robotti, mikä sieltä vastaa. Minä olen ihan oikea ihminen. Yllättävän moni ihminen ei oikeasti osaa käyttäytyä. Mikä nyt on huomattu näissä tilanteissa, mitä itsellekin on tullut vastaan, justiin tämä henkilö, joka huusi mulle puhelimessa ja sitten tämä R-kioskin kassa, niin siis mulle ei tulisi mielenkään käyttäytyä ketään ihmistä kohtaan noin. Mutta ilmeisesti se ei ole päivänselvää niin kuin kaikille ihmisille. Muistakaahan olla kilttejä toisillenne. Käyttäytykää toisia kohtaan niin kuin haluaisitte, että teitä kohtaan käyttäydytään. Ja jos teillä on huono päivä, niin älkää nyt purkako sitä ainakaan random ihmisiin tai asiakkaisiin varsinkaan. Tai ylipäätään siis muihin ihmisiin. Päästiin ihan hyvään vaiheeseen näiden kunnostuskeppareiden tekemisessä. Ja näissä tulee varmaan jo ennen tätä videota ihan oma erillinen videonsa. Eli kunnostuskeppareita. 2. video. Tosiaan varmaan on jo julkaistu sitten ennen tätä storytimea, niin liikaa sen tonne videon kuvaukseen ja myös tähän videon yläkulmaan tonne tai tonne jonnekin. Kertokaapa, onko teille tullut vaikka just asiakkaana jotain tällaisia epäkohteliaita asiakaspalvelijoita, kassahenkilöitä vastaan. Kenties teillä yritys, onko teillä tullut hankalia asiakkaita vastaan tai jotain muuta niin kuin tähän verrattavissa olevaa. Ja onko teillä kokemuksia keppihevosen varastamisesta? Onneksi ei ole ihan hirveän yleistä, mutta näitä tilanteita on ja minullekin on käynyt. Jättäkää kommenttia, kysymyksiä, muistakaa tykätä videosta ja tilata mun kanava. Ja nähdään sitten ensi viikolla seuraavan videon parissa. Siihen asti, moikka!